Sanna! Heippa! Miten sä oot päätynyt hevosten kanssa tänne Espanjaan? Oi, se on kyllä pitkä juttu. Mutta loppujen lopuksi niin se ei vaatinut hirveätä harkintaa. Se oli vaan mun mieheltä kysymys, että lähdetäänkö vuodeksi Espanjaan. Mä vastasin, että joo, ja sillä tiellä me nyt ollaan. Joo, ja teillä on tosiaan mukana hevoset ja koira ja lapset. Miten tämä kaikki saitte organisoitua? No ei se loppujen lopuksi ollut niin hirveän vaikeaa, mutta tietysti se vähän vaati sellaista pientä järjestelyä. Ja mähän tietysti keksin tuossa keväällä, että eikö me voitaisiin ostaa sellainen pieni kuorma-auto, että ajaa ne hevoset tänne itse, ettei tarvitse ottaa mitään firmaa niitä kuskaamaan. Ja sitten mun mies innostui siitä ja sitten se teki meille sen kuorma-auton, millä me sitten päästiin nämä kaikki tuomaan tänne. Silkki. Meillä oli hevoset siellä kuorma-autossa ja matkustettiin sitten Suomesta tänne. Olisiko meillä jo mennyt 5-6 päivää. Ja hevosille mä varasin tallipaikat sitä matkalta, mutta me itse nukuttiin aina siellä kuorma-autossa sitten. Eli mitä sieltä autosta löytyy? Teillä on siellä oikein matkustajille mukavat olot? No siellä on se on nukkumapaikat, pieni keittiö ja vessa ja sitten hevosille on viidelle hevoselle on tilat, mutta tietysti meillä oli jonkun verran tavaraa mukana, ettei sinne nyt ihan 5 hevosta olisi kyllä mahtunut. Joo. Ja mitä teille jäi taakse? Sulla on paljon hevosia kotona, ratsutalli pyörii siellä ilman sua nyt. Joo, no meillä jäi ihan normaalisti ratsuskoulu sinne pyörimään. Myrkkyyn täksi kaudeksi ja niin mulla on siellä hyvät työntekijät, jotka sitä sitten siellä nyt pyörittää. Joo. Pitää huolta lopuista hevosista. Joo. Aikamoinen hyppy on sillä, että monet ihmiset funtsii, että uskaltaako sitä kissan kanssa lähteä ulkomaille, mutta sä ilmeisesti annat hyvää tällaista esimerkkiä nyt sitten, että näinkin onnistuu. No kyllä tää onnistuu, mutta tietysti ehkä se vaatii vähän sitä uskallusta lähteä ja jättää kaikki, mutta en mä tiedä loppujen lopuksi, että onko se niin suuri juttu kuitenkaan, että tämä on ollut meidän seikkailu, meidän perheen seikkailu. Joo. Ja lapset on täällä paikallisessa tai suomalaisessa koulussa Fuengirolassa? Joo, Jone on koulussa 2. ja Sani on lastentarhassa 4 päivää viikossa. Ja mä yleensä vien ne aamulla sinne ja sitten mä ajelen tänne tallille ja sitten ratsastan ja hoidan nää. Ja sitten melkein yleensä kello onkin jo niin paljon, että mä saan lähteä hakemaan lapset sitten taas kotiin. Joo. Mukavaa vaihtelua sullekin ratsastusopettajan toimeen. Siis tosi ihanaa, että mä oon nyt pitkästä aikaa päässyt ratsastamaan sillä keskittyneesti ja ei ole montaa muuta asiaa koko ajan mielessä, kun sä ratsastat ja puhelin ei soi samalla tavalla kuin koti Suomessa, että onhan tää ollut semmoista hirveän rentouttavaa. Joo. Ja sä aiot nyt kisatakin sitten? No tarkoitus olisi, että katsotaan nyt, jos mun hevonen pysyy kunnossa ja minä pysyn kunnossa ja onko sopivia kisoja ja mun täytyy täällä suorittaa jotain lisenssejä, ettei täällä vaan kun mä pääsen kisakentille. Että katsotaan nyt, mulla on nyt maanantaina oli viime viikolla ekaa kertaa valmennustuntia. Mä luulen, että siitä voikin ihan kiva yhteistyö sen treenarin kanssa ja se pystyy auttamaan mua varmasti täällä paljon. Joo. Ja onko se sitten este vai koulu? No Flirtti, mikä on tässä tällä puolella, niin Flirtti on mun estehevonen ja sillä olisi tarkoitus ehkä lähteä kisaamaan. Ja sitten Silkki on enemmän kouluratsastukseen, mutta se ei ole ehkä ihan vielä valmis kisoihin. Ehkä jostain pienemmistä kisoista pitää aloittaa sen kanssa sitten. Miten muuten tämä hevosmiestaito eroaa Suomessa ja Espanjassa? Onko eroja? No ehkä jonkun verran jo on, että tämä talli missä mä nyt on, niin tämähän on saksalaisten pitämä. Mutta niin ihan samalla tavalla kuin Suomessakin niin on hyvää hevosen käsittelyä ja hyvää ratsastusta ja huonoa ratsastusta, että sekä kumpaakin näkee. Ja onhan täällä hevonen paljon semmoinen, että sillä myös voidaan liikkua paikasta A paikkaan B, että mitä Suomessa nyt ei välttämättä tule tehtyä. Että nehän voi lähteä käymässä vaikka kahvilla hevosten kanssa tai baarissa. Ootko itse jo eksynyt? No en ole vielä. Mä en oikein ole uskaltanut vielä lähteä tästä minnekään. Tuossa on yksi semmoinen, joka on luvannut mua tulla vähän opastamaan tai maastoreittiä näyttämään. Että kyllä mä varmaan ensi viikolla otan 1 päivän sitten ja maastoille. Mutta täällä on ollut niin hirveän kuumakin, että pitäisi lähteä tosi aikaisin aamulla, jos meinaa. Joo. Sitten lähtee. Onko hevoset huomannut eroa? Käyttäytyykö ne eri lailla täällä nyt? No mun mielestä nämä on kyllä hyvin normaalisti käyttäytynyt, että ei ole ollut kyllä mitään suurempaa. Matka meni hyvin ja matkasta ei mun mielestä kumpikaan kärsinyt yhtään. Ja ne on ollut
tosi helppoja. Joo. No onko pelkoa nyt, että jäättekin tänne auringon alle ja joku muu saa hoitaa Suomen hommat? No, eihän koskaan voi sanoa, että ei koskaan, mutta kyllähän meillä niinku tarkoitus on niinku palata Suomeen takaisin. Joo. Ja minkälaista terveistä annat niille, jotka vielä empii, että lähteäkö vai ei? Elämä on niin lyhyt, että kannattaa lähteä.